No niin, isot pisteet, tosi tyytyväinen niistä. Aika kova viikko kuitenkin, 3 pelin viikko ja tota, pitkiä matkoja ja 9 pistettä tästä kotiin, niin tota, vaikeuksienkin jälkeen niin tietenkin tyytyväinen. Pelissä tapahtui monennäköisiä asioita, mä rupean niitä niin hirveästi erottelemaan sen. Riippuu vähän millä laseilla kukakin aina katsoo, niin siinä tietty tulee se oma mieli. Kun tuohon meidän taas sitä ajettiin kiinni, niin se oli Tepsin hyvyyttä ehdottomasti, mutta sen 4-2 maali, sama kuin viime pelissä 4-2 maali, niin tota, tuolla meidän nuorisoketjulle, mikä pelaa todella hyvin ja alkukaudessa pelasin noin loput johtoasemat melkein viimeisenä aina 3:lla ja nyt on tarkoitus kuitenkin saada niin, sieltä niin kuin lisää pelaajia matkan varrella oppimaan senkin osastoon ja nyt on pari kertaa maksettu jo kallis hinta siitä, että toivottavasti tota noin, niin saadaan sitten taas se takaisin joskus. Niin opin kautta, mutta turha jännäksi meni. Mun mielestä pelattiin viimeisen erään eka kymppi todella hienosti johtoasemassa. Paljon oli kiekko hyökkäyspäissä, mutta tota, sitten meni hankalaksi kiistatta. Mutta joo, totta kai mä oon tyytyväinen ja tota, kiitän tota joukkoa tästä viikosta. Nyt huilataan pari päivää ja sitten ruvetaan torstai könymään lisää. Kiitoksia. Joo, hyvä oli kirja lopussa, mutta alku oli kyllä aika murheellinen. Ensimmäinen vaihto ja jäähy otetaan siinä ja sen jälkeen kolahtaa YV:stä omiin. Pomppii aika monen mielan kautta se maali. Sitten onkin jo 3 minuuttia, niin on 2-0 ja 7 minuuttia ja 3-0. Niin kyllä se aika murheellinen lähtökohta otteluun on. Et yritettiin sieltä kuitenkin sinne ja mun mielestä päästiin kuitenkin niin kuin pelillisesti tuohon peliin mukaan. Tiedetään kuitenkin, että Kalpa menee aika helvetin kovaa, mutta kyllä me alettiin siinä vauhissa jo hyvin pysymään ja pärjäämään. Harmittava 4-1 maali siihen ja ei ihan saatu siihen 3. erään alkuun sitä kirjaa päälle. Se 4-2 maali tietenkin, niin kuin Pekkakin tuossa mainitsi, niin se muutti vähän sitä ja sitten alettiin aika hyvin ajamaan takaa, mutta ei ihan riittänyt tuo tekeminen, mutta siitä kyllä lopusta tarvii hattua nostaa. Kummallisia tapahtumia, niin kuin kollega tuossa mainitsi. Sekin on vähän ihmeellistä tuomareiden, kai niillä on huono itsetunto, kun toinen sanoo kuulemma jäällä, että molemmat lähtee jäähylle siitä, mitä Halonen sai sen jäähy, niin toinen huutaakin takaa, että ei lähekö toinen. Ja Halonen protestoi tästä asiasta, niin hän sai 10. Ensimmäinen ilmoittaa, että molemmat lähtee, ja sitten toinen huuteleekin, että eikö tehdäänkin näin päin. Ja sitten jos sitä kehtaa arvostella ensimmäistä päätöstä, niin siitä saa 10 minuuttia, niin silloin voi miettiä, että onko herroilla itsetunto oikein kohdalla. Mutta sehän oli vain yksi tilanne. Harmittava tappio, vaikkakin hyvälle joukkueelle, mutta kun ei sitä saa pisteitä, niin se ei paljon lohduta.